Mä päädyin mukaan tähän HVVT-valmennukseen. Mä kuulin siis, saattoi olla ihan Facebook, missä mä kuulin tästä. Ja mä olin silloin semmoisessa elämäntilanteessa, että mä olin juuri valmistunut ja päässyt mukaan uuteen osuuskuntaan. Ja vähän siinä mietin, että mitähän mä nyt tekisin mun urallani tästä eteenpäin. Ja sitten kun törmäsin tähän, ja mä oon vähän tämmönen ikuinen opiskelija, niin mä sitten päätin hakea, pääsin mukaan onneksi ja tosiaan tuottajan roolissa sitten mukaan valmennukseen. Ja meidän tuote sitten, se syntyy meidän tiimin yhteisistä tarpeista. Että mitä me sitten itse ajateltiin, että mitä me halutaan ehdottomasti päästä tekemään. Sieltä se sitten todellinen minä syntyi ihan meidän omissa tarpeista. Siinä mielessä, että ensinnäkin mun oli helpompi tunnistaa mun jo olemassa oleva osaaminen, mitä ei ehkä osannut tehdä aikaisemmin niin hyvin. Ja sitten tietysti valmennuksen kautta sai myös uutta osaamista ja se oma asiantuntijuus myös syveni. Ja vaikka mä tulin tähän tuottajaroolissa, niin mä tunnistin itsessäni myös sen vähän jo taakse jätetyn taiteilijan, että mä oon kuitenkin harrastanut paljon musiikkia ja kuvataiteita. Eli ne on vähän jäänyt sitten taustalle, vaikka mä niin kuin kulttuurituottaja olenkin, niin mä pääsin sitten myös sitä taiteilijuusosaamistani hyödyntää tässä valmennuksessa. Ja myös sitten tuolta sote-puolelta mulla on kosketuspintaa sen verran, että mulla on itselläni autistinen lapsi. Ja se oli yksi tämmöinen, mikä määritteli sitten sitä, että minkälaista tuotetta mä haluaisin olla tekemässä. Että semmoinen myös tämmöinen niin kuin sote-alan vähän niin kuin kohderyhmä hakuisesti sitten. Että sieltäkin löytyi sitä semmoista vertaisosaamista ainakin. Kyllä mä sain. Kyllä meillä oli kuitenkin kerran kuussa lähipäivät. Tämä oli kaksi putkeen ja meille aika hyvin annettiin sitten materiaalia myös ja tämmöistä niin kuin välitehtävää, mitä me saatiin tehdä lähipäivien välilläkin. Ja myös se, että kun meillä oli sitten asiantuntijoita puhumassa siellä itse valmennuksessa, niin heihin sai olla yhteydessä, joten heidän niin kuin, tietotaitonsa oli meidän käytettävissä. Ja se auttoi paljon tietysti siinä, kun sitä omaa tuotetta lähdettiin kehittelemään. Jaa. No sanotaan ehkä, että silloin kun meille demottiin tämmöistä meidän siis yhden tiimin tuotetta, kuin kaverikuvakone. Ja niiden tuote oli tosi hauska. Se sopii just meidän tyyppiselle ryhmälle. Oltiin mainio kohderyhmää ja päästiin kokeilemaan heidän tuotettaan. Ja se oli mahtava kokemus siinä vaiheessa, kun oma tuote oli vielä vähän kesken ja vaiheessa ja heillä oli sitten jo semmoinen niin kuin hieno raami sille ja niin kuin työtavat ja kaikki rupesi olemaan kunnossa. Se oli mahtava päästä kokemaan se tiimi, kun me kuitenkin tiimien kanssa oltiin myös, että ei ollut vaan se meidän oma kolmikko, vaan me oltiin niin kuin kaikki tiimit hyvin silleen hitsauduttiin yhteen, niin se oli hieno, se oli ehkä mieleenpainuvi. Päästiin kaverikuvakonetta testailemaan. Mun pitää varmaan tässäkin mainita se, mitä mä opin, se keskeneräisyyden estetiikka tuolla valmennuksessa, että ei ole pakko olla valmis, että voisi tehdä asioita. Ei ole pakko olla täydellinen, että voisi onnistua ja saada onnistumisen kokemuksia. Että myös keskeneräisillä asioilla on arvoa ja kauneutta ja niillä voi tehdä paljon, paljon hienoja asioita. Et ei todellakaan tarvii olla se asia täysin niin kuin loppuun ja valmiiksi tehty ennen kuin sä saat tehdä sillä juttuja. Keskeneräisyyden estetiikka.